Emme anna keisarin tuhota mun kotia. Kaikki valmiina! Keisari oli jo ennestään paha, mutta nyt kun hänellä on dimensionaattori... Me emme menetä ystäviäsi. Eli jos Ratchet on toisen ulottuvuuden minä ja Clank on toisen ulottuvuuden sinä, oliko meidänkin tarkoitus olla tiimi? He kyllä näyttävät onnellisilta. Niin. Kai mä vaan oon tottunut olemaan omillani. Samoin. Joten ehkä tää on vain... Väliaikaista. Tämä tappeleminen todella tarpeen. Emmekö voisi jutella tästä limonaadin äärellä? Emme! Keisari inhoaa limonaadia! Lippuhan on havainta ja makeaa! Nyt riittää toi touhu. Kukaan ei kiusaa Morteja. Keisari on todellakin pahin kaikista. Haluaisitko jyrätä vihollisen tuhovoimaisilla mustilla aukoilla? Kokeile musta aukko myrskyä! Nosta aseen tasoa, jotta saat lisää päivityksiä. Auta nielelläni, kulta. Millä on? Hei! Joka lopetit te pienempiä kiusaamisen! Lomma! Sulla on kärsiä, hei! Lisää keisarin joukkoja tuli etsimään meitä. Tai siis sinua. Valtavasti repeä. Keisarista on tullut entistä vaarallisempi dimensionaattorin myötä. Viholliset neutraloitu. Ystäväsi ovat turvassa. Voi Rivet. Harmi, että sinun täytyi taas tulla pelastamaan meidät. Yritimme pärjätä omillamme, korjasimme jahtijalkaisen ja kaikkea. Mutta yksi sellainen ulottuvuusjutska estää sitä lentämästä! Ekaks, tää ei ollut teidän syytä. Tokaks, me kyllä hoidetaan se jutska. Nostakaa se ylös! Sanokaa muuten hei Kitille. Hei Kit! Rivetin ystävät on meidänkin ystäviä. Hei. Toi on Maynard, Mortien apubotti. Se vie meidät jahtijalkaisen luo. Huomio Sargasso. Keisari lähettää lämpimät terveisensä alentavalla ivalla höystettynä. Etenkin Rivetille. Kerro keisarille, että tulee itse moikkaa meitä! Niin. Tai ei tule. Tunnin vain. Meidän pitää seurata Maynardia. Rivet! Aika mauhonta häiritä
sitä pitkään ja hartaasti. Toivottavasti ei haittaa, jos seuraan etäältä. Olen aivan poikki liitolaistesi eliminoimisesta. Totta puhuen, olen nähnyt parempaakin vastaliittaa. Suuria puheita hologrammilta. Miksi tuhlaisin voimani taistelemiseen? Sinä ja kapinallistoverisi olette pian muistumain, samoin kuin tämä käväinen jämäplaneetta. Sargasso, saa painua! Joo, naura vaan. Katsotaan, mitä sanot siitä, kun jahtijalkane on vapaa. Uhkailet mua hologrammina. Elon levittäminen etäältä on sortajien yleinen strategia. Olen nähnyt sen monta kertaa tutkimuksissani. Kumpa hän tulisi tänne, niin korjaisin hänen naamaansa vasarallani. Käydään katsomassa toi vasarakampi. Me aletaan lähestyä jahtijalkasta. Pusketaan eteenpäin. Thank you.
kanssa. Hän... juuri sellainen kuin... kuten ajattelinkin. Kit! Kit! Olet kunnossa! Tämä on sähköpallo. Taas! Muistit koulutuksesi! Mitä Clankille tapahtuu? Hän matkustaa Ardolisiin Ratchetin kanssa. Oletteko te tavanneet? Hän on auttanut minua hoitelemaan näitä ulottuvuuspoikkeamia. Se selittää, miksi tämä tuntuu niin tutulta. Niinkö? Mielenkiintoista. Jonkinmoinen ulottuvuudellinen déjà vu. Haluaisitko muuten auttaa? Totta kai. Näyttää onpa. Pyörätin muusi ulottuvuusenergian toiminnaksi. Asiat ovat. No, kierrämme kurimusta kuilun ympärillä. Näyttää siltä, että ulottuvuusmullistus on vahvistunut nopeammin kuin odotinkaan. Tähän on varmasti vaikuttanut se, että keisari varasti dimensionaattorin ja räiski sillä holtittomasti. No se selittäisi paljon. No, mitä mieltä olet Clankista? Muuta lahjakas, neuvokas. Erittäin. Kyllä, kyllä, kyllä. Ymmärrän, miksi hän olisi vastineesi. Mitä tuo tarkoittaa? Se on kohteliaisuuskin. Teille molemmille. Valmis keräämään energiaa. Mitä mieltä sinä olet, Flanks? Emme ole juuri jutelleet, mutta olen iloinen, että vastineeni on hyvä tyyppi. Murehditko sitä? Ihan järkeenkäypä huolenaihe. Minua se ei huolettanut. Olet hyvä. Ei, loistava. Joten tietysti hänkin olisi. Toivottavasti en keskeltä, mutta luulen, että vielä on lisää palloja löydettävänä. Auttaisiko tuo sähköpallo minut tästä yli? Tuo pyörätin kaipaisi hieman energiaa. Energiaa.
jos Clank on Ratchetin kanssa, oletko sinä täällä sitten Rivetin kanssa? Niin kuin meidän kohtalomme on olla. Luuletko, että niin tapahtuu? En tiedä. Ratchetin kanssa toimimme hyvin yhteen, mutta pelkäsin aina olevani hänelle pettymys. Pelkään sitä yhä Rivetin kanssa. Mutta tuntuu myös siltä, että tuntisimme jo toisemme. Kohtalo tai ei, toivottavasti Rivet pian ymmärtää, kuinka onnekas hän on, että olet hänen rinnallaan. Aineesta energiaksi. Kuinka kätevää? Tuo pyörätin kaipaisi hieman energiaa. Että olet pärjännyt paremmin kuin minä olisin pärjännyt kengissäsi. Mitä? Menit tuntemattomaan, ilman turvaköyttä, tekemään sellaista, mitä et ikimaailmassa haluaisi tehdä. Ja onnistuit! Minä en olisi koskaan pystynyt siihen. Pystyt koko ajan. Yrität tuurata isäsi. Auta Clankia ja minua navigoimaan tätä kaikkea. Teet niin. Ja onnistuneesti. Siinä tapauksessa. Hyvämme! Hyvänne! Tuo pyörätin kaipaisi hieman energiaa. Painovoimattomuus käsissäni. Kaipaisi hieman energiaa. Tuhannet kiitokset, Kit. Nyt näille konnille selviää, kenen kanssa he haastavat riitaa. Matkaan! Hyvää työtä! Haluatko räjäyttää ton? En kyllä pane hanttiin. Eihän tää oo suora linja taisteluristeilijälle, mut lantalingolla me päästään lähemmäs. Rikottu tuote on ostopäätös! Jota ei voi koskaan olla liikaa, vaikka itse sanonkin. Lisäteho on aina hyväksi. Kukata auttaa. Ohi! Yrität käyttää jalkikaapäistä minua vastaan. Oh, on aina kiva kanssa. Haluan nähdä, miten pitkälle pääset. Kohta se sinne sinne.
Hyvä idea. Katsellaan ympärille. Nerokasta! Kerrossa on nerokasta! Valmistelut on kuulemma tehty, herran Marius. Olen keisari. Sinun maistuisi kuulmasta sen planeetan minuutissa. Keisari aikoo hävittää ihan koko Sargasson. Saa yrittää. Mä en anna hänen kumota mun kotia. Jätä emoalus meille, Rivet! Me kiusaamme sitä vähän jahtialkaisellamme! Selvä. Me hoidellaan noi taisteluristeilijät. En tiedä, miten voisimme ohittaa ne. Hei, osasimme Gelatonista muutaman pommin. Niiden pitäisi tepsiä noihin suojakiltiin. Juuri voi poimia ne ja heittää risteilijöitä päin. Tuossa on Mootsin mainitsemat pommi. Otetaan yksi. Katsotaan, miten hyvin niiden suojakilvet kestää näin. Yllätysvoitto juuri ajoissa, että voin poistaa sinut listalta. Painuhan Zordumin vankilaan. Kuka kaipaa perinteitä? Piristetään vähän menoa.
Me taidamme olla taskuulottuvuudessa. Onneksi kaikki tietävä keisari ei tajunnut, että minä tiedän, miten niistä pääsee pois. Ei, liian kaukana. Auttakaa nyt tähän repeämät. Teillä tuntuu olevan paljon historiaa. Joo, niinkin voi sanoa. Olen taistellut kauan galaksimme puolesta. Menettänyt ystäviä, mun käden. Keisariko sen teki? Ei aivan. Se tapahtui tehtävän aikana. Löysin salaisen sisäänkäynnin keisarin torniin. Yritin livahtaa sisään. Yksin. Se ovi oli ihan siinä. En huomannut, että yksi Nefariosin sotaboteista oli lähellä. Luulin ehtiväni. En ollut tarpeeksi nopea. Sitten se vaan pysähtyi. Pääsin pakoon ennen kuin se listi mut. Mut tein itselleni siistin uuden käden, eli jotain hyvääkin sentään. Rivet. Minä. Älä huoli. Mut hei, uloskäynti. Katso tätä. Mennään Zyrkien mestaan. Olispa Ratchet ja Clank hyviä uutisia. Limonadia kaikille! Jahuu! Nyt otetaan eloa irti! Minä rakastan teitä, Mortta, ja huomenna meikä nukkuu kyllä pitkään! Au, au, au! Oh yeah! Tuntuuko hyvältä? Rivetille, Mortin ja kaikkien ystävälle!